vain aikaa tosta. Lähinnä kählonpolosta oli pakkasta 46. Mi saavuin Ounahjoen jäälle, ajon kolmen hirven päälle. Silloin serkkupoka kauhusta huus. Se laski ufoo meidän ethen, rekan keula uppos vethen. Silti tielle miesen nostettua sain. Se päästi ilmaa paksu suoli, repe kuljettajan tuoli. Sitä sattuu kaikenlaista matkallain. Ne ei oo rekkamiesten kahvit, mitkään kakkamiesten rehevit rahtimiehet. Pöythän kokoontuu, kun särkee silmät turpoo jalat. Silloin vislaa jarru palat. Ne on merkki monkki kahvit, eikös juu? Noo, vähän mukaa mukavaa eellä. Kuuleeko se Mauri siellä? Kyllä me kuulen, ei otatte huuttaa. Mehän ostin kuule äkählompolon paraa markkinoita itselle uudet korvat. Haluatko panna batteri niihin, niin paljon tehokkaammat on kuin alaa. Kerran Amperpenin tiellä taisin tekohamphat niellä, kauniin naisen tien poskessa näin. Oli hätäpilikun päällä, mumiin myrskysellä säällä, taisi olla tyärpie niin päin. Lapsi vesi on jo tullu, ukko te on ihan hullu, minä hein yksikseni synnyttämään. Nyt se lapsi syntyy tähän, voiko se auttaa Mauri vähän? Ei me saa tähän kätilyäkään. Te ei oo rekkamiesten kahvit, mitkään takkamiesten rehevit rahtimiehet. Pöythän kokoontuu, särkee silmät turpuu jalat. Silloin vislaa jarru palat, se on merkki monkki kahvit, eikö juu? Ne ei oo rekkamiesten kahvit, mitkään takkamiesten rehevit. Vaan pieni paussi päällä elon tien. Aina päällä kallis lasti, kulkee määrän päähän asti. Kato, sinnehän vie, ittenikin vie. Me ajan vain. Saatamme senkin tehdä. Se muu vain. Ei se ole mikään. No. Kai, siinä sitten mi... No, ei mitään ja... Vie itsesti miehenä.